lähtös Iisalmeen. Alun perin piti lähteä ihan yksin, mutta nyt lopulta mulla onkin 4 lasta mukaan. Mutta ei se mitään. Mennään tämmöisellä sakilla nyt sitten kävään se vähän katselemaan, mitä siellä Iisalmessa näkyy. Sitten normaaliin. Kyllä, se 95 senttiä. Sylillinen vaatetta kaikkialla taaperoilla. Mangolia. Mä pitäis ostaa noita hengareita vissiin. Pitäisikö näitä ostaa? Haaveilen uusista pyyhkeistä, noista käsipyyhkeistä. Täällä on mitään aivan ihania. Tää on niin pehmona. Tää maksaa 4,5 euroa kappale. Aivan ihana. Pehmeä kuin mikä. Ehkä tämmösenä harmaana. Tosi pehmosi. Olis kyllä kylpypyyhkeenäkin aika ihan. Tää onkin itse asiassa tää Gold-sarja. Tosi pehmeitä ihania. Nää ei oo läheskään niin pehmeä. Nää on heti koppurampia nämä. Nää on kans Gold-sarjaa, mutta... Oi, täällä on ihana väri tämä. 3,5 euroa tää. Onpa ihania. Tosi kivoja värejä tuolla. Nyt ei kyllä oo rahaa ostaa, kun vaan nää tarpeelliset, mutta tässä seuraavasta tilistä ostaa. Tällainen kulho olisi kyllä tosi kivää, tämmönen Simon lautanen, niin tarjouluastiaksi tuommoinen. Tässä on vähän pienempääkin, mutta tää olisi tää hyvä, tää isompi. Muita tässä ei oikein ole. Tää olisi kyllä. Kirjaosasta pitää aina kiertää. Mitä kaikkea täällä on kateeltava. Nää. Kivan näköiset lekkarit. Se olisi tommonen heppapaita ja toinen heppapaita. Thank you.
Inkkarista mammuttimarkkinoilta ostettiin tällainen CC-voide. Sitten pikkuset kynsisakset, nämä menee teinille nämä. Kitkat muroja huomasin, niin testiin. Kaksi pakettia näitä viinirypäleitä, olikohan nämä 4 euroa niin kuin yhteensä. Ja sitten tätä verikreippimehu kivennäisvesi päksi. Tätä ei nimittäin meidän K-marketissa, K-supermarketissa tällä hetkellä ole. Ehkä se kesäksi tullut, tämä verikreippi, niin sellainen. Muutapa ei ostettu sieltä sittarista. Jyskistä vaan näitä tämmöisiä muovisia hengareita, koska niistä on pulaa aina, kun on märkiä vaatteita, niin tuntuu, että kaikki on niin kuin aina jossain. Ja uusia keittiöpyyhkeitä, näitä on vain 2 tässä. Mä tykkäsin tämä kukka. Kukkakuosi ja tämmönen vihreä, niin vaan ne ostin nyt Jyskistä. Niin joo, ja ostinhan mä 10 tämän huulikiilon sittarista. Litlistä nämä isommat safari tämmöset, onko mä nyt rahkaa, niin euro 99 oli nytten, olisiko se alennettu ihan pysyvästi tai ei, mutta ostin noita 2. Ketsuppia pitää aina ostaa, koska sitä menee. 79 senttiä kappale, niin ostin. Sitten, siis ihan oikeasti, en tiedä onko tämä mistä kotoisin tämä sampo, mutta euro 99, jos maksaa tämmönen litran pänikkä, niin ostan. Meillä nimittäin menee sampoota tosi paljon. Ja sitten ostin tämmöistä naamarasvaa. Mitäs tämä nyt on? Ihan tämmöistä kosteuttavaa naamarasvaa. Ja ton kinkkujuusto croissantin, mut se on jo lipastu teini tuijottaa mua tuossa nauriskelle. Mut siis se kinkkujuusto croissantti on mennyt jo. Sitä ette näe. Prismasta juustokentti. Sitten me tehdään taas chicken teriyakia, niin siihen jutut tämmöistä mehua, mehukattimehua. 3 purkkia tomaattimurskaa, siinä on chili ja yrtit. 6 pakettia noita viiliksiä. Sitten tämmöisiä mansikkarahkaa, banaani-aprikoosirahkaa, ihan rahkaa, maitorahkaa siis, kananmunia, viilejä. Nämä on hyviä, nämä bruno mandariinit, niin niitä. Jauhelihaa tehdään varmaan sunnuntaina, jauheliha ja makaronia, niin siihen tuo. Sitten grillaukseen makkaralissa otin ton. Meillä on osa porukasta, että ei syö ihan perushiilosmakkaraa, niin muun muassa itse. Olen sellainen, että en tykkää. Sitten 3 purkkia maitoa. Sitten on vadelmajukurttia ja mansikkajukurttia. 5 kilon säkki pottuja ensi viikkoa ajatellen. Ja 2 paahtoleipää. Ihan pikaisesti näytän vielä normaalin ostokset ennen kuin rupean tekemään ruokaa. Mulla on ihan huutava nälkä oikeasti. Kahviakin tekisi mieli. Mä oon syönyt 2 voileipää, muutaman palan suklaata ja puolikkaan kinkkujuusto croissantin tänään ja kello 4. Se on mulla aika vähän ruokaa, koska meikäläinen vettää yleensä aika lailla paljon enemmän ruokaa, kun mä syön 5 kertaa päivässä ja mä oon syönyt 1,5 kertaa. Tähän mennessä on siis yleensä syönyt paljon useammin ja enemmän. Nyt on nälkä. Mut mä näytän ne, niin toi tyttö saa ne noin normal kamppeensa tuolta, kun mä osaan on sitten tytöllekin teinille, tuolle vanhimmalle tytölle. Mut mäpä näytän teille normaali ostokset. Niin, elikkä no, ekana tuli toi pakollinen ostos, hahaa. Sit tää on teinille, minä en enää käytä, kun mulla on niin lyhyt tukka, niin ei tuu käytettyä.
Pompulat oli se main thing, minkä takia piti mennä, kun on edullisia siellä, 30 kappaletta. Sitten on naamamaskia, kulmakarva, veitseä, tämmönen serumi tytöhiuksille. Sitten on seivausainetta. Selvityssuihketta, sitä tarvii aina. Minun meikki sieni. Sitten on näitä silmäaluslappusia, sitten on semmonen hauska koira. No hei tytykkä. Hei. No hei, tulitko ulkoa? Siinä on kuitti. Koiramaski. Sitten on pillejä. Tuommoisia ihania glitterisiä. Mä oon nähnyt näitä, jos joku on ostanut, niin halusin tuommoisia. Ja ihan noita seivausvehkeitä. Ja kynsilakka. Tämä on itse asiassa tytön ostama. Siis ton 6V osti tämä, mutta on jäänyt tänne. Ja sit sain ilmaiseksi, kun ostin yli 20 euron ostokset. Nämä maksoi siis yhteensä 40. Niin tällaisen rasvapurkin, ison rasvapurkin, niin sellaiset ostokset. Eikös tässä nyt ollut kaikkea? Kaikki jutut, mitä ostin. Niin. Kyllä. Näin. Kananmunat ei kuulu joukko. Jep. Kun mä niiltä ostin, tämä on taas teinin juttu ja tämä primer-homma. Sitten silmälasien puhistusainetta. 3 pakettia mynttoneita, mutta mulla ei ole mitään tietoa, missä ne 2 muuta on. Tämä vaan löytyi. Ja hiusväri. Tämä on kuulkaas väri Cosmic Blue. Pistetään harmaat piiloon tässä lähipäivinä. Joo. Ja vissypullo, mutta sekin on juotu. Sittenpäs nyt vielä nämä kirppisostokset teille näytän. Tittikselle löysin tämmöisen Polarnopyretin ihanan kissamekon. Tällä oli hintaa joku 3,60. Tämä 98. Ei tarkennä. Tässä oli tässä tämmönen, mutta en ehdottaa mitään. Ja Titikselle sitten kesäksi tämmönen My Little Pony euro 50. Oli tää teepaita ehkä vähän reilu, mutta ei haittaa sekä mitään. Sitten Allulle, eli meidän 2-vuotiaalle, kohta 3 jo täyttää, niin tämmönen karhupaita. Tää oli 3 euroa, tosi siisti. Mikähän merkki, tää oli My Wear, mutta tää on 110-116, ehkä vasta syksyllä sitten mennään. Tosi siisti kuntoinen. Sitten oli kesäksi teepaita, tämmönen nätti krokotiili. Tällä oli hintaa 2 euroa. Sitten 2 euroa shortsit, 104. Eurolla uimapökät, pääsee biitsille poikanen, tämmöset uikkarit. Sitten oliko tämäkin 2 euroa, tämmönen teepaita, H&M. Ja 2 college-housut, nämä oli vähän pienemmän näköiset, nämä oli 100-senttiset, mutta kyllä mä uskon, että nämä mennään. Näissä on tämmönen auto, 100-senttiset tosiaan nämä, ne menee nytte, ei varmaan syksyllä enää mene. Ja näistä mä olin eniten innoissani, koska ne oli vaan euroja näissä ryhmähau. Pikkasen on täällä nämä niin kuin irtoa, mutta se ei haittaa mitään, koska euron housut. Niin meepäs ostamaan uutena tämmöiset, niin ne on sen melkein 20, koska ryhmähau maksaa. Mutta joo, 18,60, koska se Tiittiksen mekko oli sen 60 senttiä, niin kuin 3,60. Siellä olisi ollut.
Olisi siellä tosiaan ollut yhdessä pöydässä tosi paljon kivaa vaatetta molemmille minulle pienille. Mutta valitettavasti hintataso oli 6 €, niin mä olkoon vähän parempaa merkkiä tai ei, niin mä en pysty 6 € käytetystä vaatteesta ruveta maksaa. Varsinkin kun ei ollut sen kummasemmasta kuin lindeksi. Lindeksin röyhelö. Eläpäs heitä niitä röyhelöiset lekkarit, niin 5,5 €. Niin ei pysty. Maks 3 € olisi voinut niistä maksaa. Että kyllä mä 3,5 € voin maksaa, mutta en tuommoista 5,5 €. Olipa kuin siistit vaan. Niin. No käytetyt vaatteet, niin silloin niillä pitäisi olla kiva vähän käytetyn vaatteen hintakin. Mutta siellä olisi ollut tosi kiva. Polarno Pyretin teepaitoja vaikka kuin paljon ja silleen, mutta hintataso oli nyt ei kohtanut minun kanssani, niin ne jäi sinne. Ja siellä olisi ollut monessakin pöydässä kaikkea kivaa vaatetta, mutta hinnat oli vähän, tai sitten oli tahrasia, että jos oli 2 € tahrainen paita, niin eikä mä semmoistakaan rupea ostamaan. Että mä en oikein tiedä, että mikä idea se on viedä niitä tahrasia vaatteita sinne tuonne kirpparille myyntiin. Niiden paikka on joku ihan muu kuin myyntiin pöytä. Mut nyt ruvetaan tekemään pakettikastiketta ruuaksi. Poika heitellen tuossa yrittää tuohon korriin noita pikkusia autoja heittää. Hei. Mitä? Lähin tuossa koirien kanssa. Söivät ruuat, niin vielä näkee päin. Siellä on 10 V hiihtäjällä ja se nyt on innossaan, kun pääsee hiihtämään hangella, niin ei upota. Ja me käytiin eilenkin hiihtämässä tuolla mehtä, puhutaan penkkatieksi, niin selkävästi hiihtelemässä. Sillä, että pikkuset käveli osittain olivat pulukassa. Ja sitten eskarilainen 10 V, minä ja mies hiihettiin. Niin oli ihan hauskaa. Eilen mukava hiihellä oli loppupäivänpä. Minä sitten eilen kyllä makasinkin sitten melkein sängyn pohjalla, että huilasin. Niin kuin lupasin yhdelle kommentissa, että kun on flunssa, niin pitää huilata. Lepäilin sitten eilisen. Sen verran tosiaan teki mieli käydä silloin aamutuimaan hiihtelemässä tuossa. Mut. Tämmönen päivä tänään. Mukava oli pitkästä aikaa vähän käydä tuolla Iisalmessa pyörimässä ja vaikkei hirveästi ostettukaan semmoista, niin kun ei silleen ollut edes mitään hirveästi tarvetta, niin kun et olisi tarvinnut mitään kauheasti ostella, niin mukava oli pyöriä ja katella ja näin. Että eipä siinä ihan menihän tuolla monta tuntia ja aha, yksi kakka, niin en kuva sinne päin. No, mies lähti käymään kylällä omilla asioillaan tuossa tuon 12 V poikasen kanssa. En tiedä, lämmitetäänkö saunaa. Eilen lämmitettiin. Tänään en tiedä. Ei puhuttu kyllä mitään saunan lämmityksestä, että olisi tiennyt ruveta, kun kello on jo kohta 6. Niin. Ei varmaan tänään jaksa lämmittää. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja palataan taas seuraavalla arkivideolla tuossa. Katsotaan teikö viikonloppuna videoita. Mutta kiitos tästä ja nähdäänpä taas. Moikka!